Ota vähän nyt Hyviä varmaan naamassa tuota lunta. No niin. Kertokaapas mitä me ollaan täällä tekemässä. Järjestystä valvomassa. Minkä takia? Ice-maratoni. Mikä on Ice-maratoni? Kuopio Ice-maratoni. No niin. Mikä tuppas vähän tonne vasemmalle. Ja nyt et on varissa. No niin, kerätään uudestaan. Että yhtä et oo Ismon Jaakko. Eikö? No mitäkös minä nyt oot? Kerro tarina. Olemme järjestön valvontatehtäviä suorittamassa Suomen Ice-maratonissa. Niin ja kamera on täällä päin. Aivan. Niin saa katsoa kamera. Eikä se tuu valoa tuolta. Voihan ei. Nää on osuttamisia. Kerro minä jotakin. Nää pois. Siinähän sitä tuli